No niin, ollaan täällä Meteknolla Siurossa ja Matti Metsähonkala on siinä sitten vetämässä tätä Metekno-yritystä. Niin kerrotko vähän, mikä on Metekno? Joo, Metekno Oy on ennen kaikkea erikoiskoneiden rakentaja, konevalmistaja. Ja meidän tuotemerkkinä on Mete CNC erikoiskoneet. Ja tehdään CNC-ohjattuja, G-koodi-ohjattuja, hyrsimiä, sorveja, monikarasia, viisakselisia, mitä asiakas sitten haluaa tilata. Ja tässä on yksi esimerkki tämmöisestä erikoiskoneesta. Tämä on sorvi- ja lujituslaite. Tällä voidaan kuparikiekko sorvata pinta puhtaaksi, sorvata viisteet ja lopuksi lujittaa lujitusrullalla pinta kovaksi 10 kilonewtonin voimalla. Ja tämä kone on, vaikka tässä on NC-ohjausta, servoja, monenmoista toimintaa, niin tämän käyttö onnistuu yhden napin painalluksella. Eli kiekko kiinni, ovi kiinni ja napin painallus. Ja se on siinä. Eli voidaan valmistaa nimenomaan räätälöityjä koneita, jolloin niiden myös käyttöliittymät voidaan räätälöidä just semmoiseksi kuin halutaan. Niin ne voi olla ihan täysverisiä CNC-ohjauksia, niin kuin isojenkin valmistajien koneet, mutta sitten ne voi olla tämmöisiä tosi yksinkertaisia, että se on 1 tai 2 nappia ja ne tekee just ne temput, mitä asiakas haluaa. Selvä. Ja tämä on vain yksi esimerkki teidän tuotteesta, että sitten on hyvin monenlaisia, mitä pystytään tekemään asiakkaan toiveiden Kyllä, ihan toiveiden mukaan valmistetaan koneet ja täysin suunnitellaan meidän omin voimin ja valmistetaan omin voimin. Kiitoksia. Kiitos.